jättää Nummelinille. Kontiola toisella puolella, Peltonen, Nummelin! Ja siitä lähtee ensimmäinen, se osuu puolustaja Rasmus Panderiin. Nummelin uudestaan ja sitten heilahtaa ranteella, näyttävä komea maali ajassa 7.36. Petteri Nummelin ja ylivoimamaali Suomelle. Sieltä tuttu ranne räsähtää ja peli on 1-0. Ylivoimamaali. Ensin Nummelin laukaus sieltä, sekin pystyy Panderiin. Ja sitten tämä Minnesotan puolustaja hakee sitä itse laukaisupaikan. Ja upea komea laukaus Petteri Nummelinilta. Ja näin Suomi ottaa ylivoimamaalilla 1-0. Ja ylivoimaa jatkuu vielä 1,5 minuuttia lisää. Petteri Nummelinin maajoukkueura 33. maali. On hyvin, Koivu, Kontiola, jäi kun vaarasti on Morten Green päästä sitä väliin, sitten Kontiola pelaa nopeasti sinne jälleen tuttuun paikkaan ja tuttu on laukauskin. Kyllä tulee räpinää, mutta taas on Jonaksen näköinen, että puhelimeen joutuu menemään. Nyt tässä herää jo tietysti kysymys, että onko Jonakilla jotain jäänyt hoitamatta. Joka tapauksessa Nummelinin loistava laukaus jälleen kerran ja aivan samaan paikkaan. 18.48, peli on 3-1. Aloitusvoitto, sen jälkeen Kontiola siirtää kiekon Nummelinille ja Nummelin menee laukaisupaikkaan ja upeita ovat kudit. Kerta kaikkiaan ja kaikki hanskan puolelta aivan yläkulmaan. Petteri Nummelin. Ja Jonak puhelimeen vielä kertaalleen. Katsotaan nyt tästä kulmasta vielä, kyllähän se selvä maali on. 18.48 peliaikaa käytetty, ylivoimamaali Petteri Nummelin maalin tekijänä. Petri Kontiola antaa siihen ratkaisevan viimeisen syötön.